lasia sille Mikko. Mä Mikko! Sarjaa vaan! Jalka uppoo! Hyvä! Älä anna tehdä sen! Päälle vaan, siihen kulmaa sen! Hyvä! Polve po! Oma aloite! Ei oo! Mikko, ei ole aika ootella! Hyvä! Lisää kierroksia, Mikko! Töitä! Enemmän töitä, Mikko! Hyvä! Uudestaan vaan nytte! Päälle, päälle! Lisää vaan nyt, Mikko! Kenkää kanssa! Älä anna se tehdä! Kenkää, Mikko! Jatka vaan! Keskeytä se tekeminen! Hyvä! Nyt osuu polvi! Lisää vaan! Nyt uppoo, Mikko! Kaikki! Hyvä! Nyt uppoo, Mikko! Oi! Se on ihan väsynyt! Hyvä! Ei se jaksa enää suojata ees! Mitä lisää?
Mikko! Ja kintuille, ei se blokkaa! Hyvä! Nyt osuu taas! Lisää vaan! Jää pihalle se! Nyt painetta, Mikko! Se menee keskeen! Hyvä, Mikko! Potkase päästä sitä! Potkase ylös, Mikko! Potkase ylös! Hyvä, Mikko! Mikko, kenkää ylös! Varmasti osuu! Yeah.